Mä oon näkövammainen, vaikka sitä ei välttämättä heti huomaakaan päältä päin. Mä en tunnista ihmisiä kadulla, enkä siksi välttämättä tuo aina moikattua takaisin. Kerran mä olin Metallican konsertissa ja mulla oli paikka siellä kentällä. Ennen konserttia mä kävelin siellä sitten kentällä muiden 10 000 joukossa. Yhtäkkiä mä kuulen, että mun nimeä huudetaan katsomosta. Mä käännyin siihen suuntaan, mutta näen vaan hahmoja. Sitten mä huomaan, että näiden hahmojen joukosta nousee seisomaan 3 kaveria ja muodostaa käsillään ja jaloillaan X-muotoisen kirjaimen. Silloin mä tiedän, että nämä on mun kavereita. Ja mä moikkaan heitä. Tosin mä en tänä päivänäkään tiedä, ketä noi kaverit olivat.